Ajat ovat vaihtuneet ja jäljellä on enimmäkseen vain kuvia varhaislapsuudestani. Isä harmaassa puvussaan astumassa sisään ulko-ovesta palatessaan virastosta marraskuun iltojen sumussa. Salkku, joka verpattaa puhelinpöytää lasten, narahtelu portaissa ja keittiön katossa, kun isä laittaa yhden villotakin ja tulee ajasta. Hänen korkeana törröttävä otsansa, joka kohoaa sanomalehden yhden vastauksena hänen kysymykseen. Uuden päivän uinnit jäisessä meressä Greystoneissa. Minä pitelen hänen pyyheliinansa, hän marssi pitkänä ja hontelana veteen. Rintakehä ja hartiat kuin sekalainen tasa vaateripustin ja tyhjässä pukupussissa. Hänen varpaansa käpertyvät ylös kiviltä, hänen käsissään näyttää roikkuvan näkymättömiä laukkuja. Lokit eivät pakene häntä ja hänen alastuman ruumiinsa kalpea honne. Jatka vähän. No se loppu. Tarina tuo kyllä. Ei kus josta pokka.